Hei, olen Ilona ja olen menossa hampaiden valkaisuun sun hymyn vastaanotolle. Ennen hampaiden valkaisua tarkistettiin, että mulla hampaat ja ikenet on terveet. Sitten hampaat puhdistettiin hammaskivestä ja pinnallisista värjäytymistä. Sitten katsottiin hampaiden lähtösävy ennen valkaisua. Tämän jälkeen lähdettiin valkaisemaan. Hampaille laitettiin Blanc One valkaisugeeliä ja sen jälkeen pääsi nauttimaan sinisen valon alle ja tämä toistettiin sitten pari kertaa. Aivan mielettä. Se ei ollut yhtään sellainen, että olisi tarvinnut jännittää tai hampaat irvessä, vaan se, että mä olin tosi rentoutunut tossa, että kun ihan 2 minuuttia enää, ei haittaa vaikka menisi pidempään. No. Että se oli täysin kivuton tää kokemus ja tää lopputulos. Voin suositella kaikille. Tuliko siitä semmoinen, kun sä halusit? Todellakin ja enemmän. Kiitos.